Aamu lähtee kyllä mukavasti käyntiin, kun akuankan ottaa esiin ja alkaa lukemaan. Nämä on kyllä loistavia. Tulipa tästä tuossa laitettua tilaus pystyyn, että 9 kuukautta. 9 kuukautta. Saa taas muutaman lehden lukea. Tosin nämä hessut ja muut, kyllä näistä mä en välitä näistä. Saisi olla vaan tota akuankkaa. Nämä on paljon hauskempia mun mielestä. Kyllä. Ja lunta satelee taas. Näkyyköhän se tähän? Kyllä vähän sataa lunta taas. Tästä pitäisi alkaa taas lähteä ja lähtemään. Joks tää on notski vähän loppuu tästä, että sais pistää kiinni. Pakko vähän lämmittää tupaa välillä, että kun en täällä on muuten niin kylmä. Nurkat vetää muuten. Vielä pitää vähän aikaa olla tästä. Eipä auta, ei. Laitetaanpa luukut vielä kiinni ja tolla tavalla. Näihin aamuisiin tunnelmiin täältä tähän.